kolmannella luokalla me tehtiin kavereiden kanssa elokuvia koulussa. Ja me opettaja kysyi minulta, että tuleeko minusta näyttelijä. Minä vastasin, että ei, ettei siitä saa tarpeeksi rahaa. Lukiessa sanoi opolle, että minä haluaisin joko diplomi-insinööriksi tai elokuvaohjaajaksi. Opo oli vähän huvittunut sitä elokuva-alan hausta. Siinä oli kuulemma todella pienet todennäköisyydet päästä sisään. Minä menin sitten opiskelemaan diplomi-insinööriksi. Opiskellessa meillä on Etelä-Koreaa vaihtoa. Ja sitten työharjoittelu ja sitten tekemään vielä lopputyötä. Siellä minä näen erilaisen maailman. Minä näen maailman, jossa esimerkiksi breikkarit treenasi keskiyöstä aamu 5, koska tanssisalit oli silloin vapaana. Minä näen maailman, jossa vanhukset keräsi kadulla pahvia kierrätykseen, jotta saisi rahaa ruokaan. Minä näen maailman, jossa eräskin lukiolainen opiskeli 20 tuntia päivässä ja kuoli uupumukseen. Minä näen maailman, jossa ihmisillä ei ollut vaihtoehtoja, vaan päätöksiä ja suunnitelmia. Miten videoita? Miten dokumenttielokuvan? Me editoin sitä elokuvaa oikeasti yöt ja päivät, koska me ajattelin, että sitten kun me valmistuin ja menin töihin, me ei kerkeä tehdä enää mitään tällaista. Me valmistuin diplomi-insinööriksi ja rupesin tekemään videoalalla keikkoja ja kohta me olinkin yrittäjä. Vastoin kuin nuoruudessani, me en kuitenkaan enää tuijottanut todennäköisyyksiä, vaan katson tulevaisuuteen. Me en harmitellut minun kaluston puutteita, vaan kehitin minun taitoja. En tuskaillut minun palkkaa, vaan markkinoin itteeni. Nyt 7 vuotta ja yli 450 video- ja mainosprojektia myöhemmin. Voin sanoa, että yritin ja vastoin kaikkia todennäköisyyksiä. Onnistuin.